Hei Fluttershy, anteeksi että olen myöhässä, mutta nyt syömme vähän pizzaa. Etkä arvaa. Mitä? Minä tykkään niin paljon pizzasta, että voisin oikein kuolla. Eikö vain, Fluttershy? On se kyllä ihan hyvä, mutta en ole oikein varma, että voittaako hampurilaisia. Niin, ja minä tykkään oikein kinkkuananaksesta oikein paljon. Ja myös kurkuista naavallani, eikö vain? Voiko voisin syödä ne? Ja nytten minä haluan, vähän katsoa TVtä kurkkunaamiolla. Squee. Mutta mitä me katsotaan? No tietysti jotain hierontaleffaa, koska me hierotaan nytten. Se on hyvä idea. Minun tekeekin mieli katsoa leffoja. Ja nytten menemme suklaakylpyyn, jossa on kivaa uida, eikös vain? Ihana Fluttershyni. Se, niin. Kyllä se on tosi mukavaa, mutta mä tykkään enemmän kyllä tästä. Ai jaa. No, mitä pidät mun kampauksesta, Fluttershy? Eikö se olekin hieno? No, vois se parempikin olla. No, voisitko sanoa vähän kiltimmin ton? Voisitko? Ehkä kai mä voin. Voisitko? Okei. Voisitko? Se on aika hieno. Voisitko? Tulossa pian.